Hei ja tervetuloa mukaan. Tänään pureudutaan aiheeseen, joka koskettaa meitä kaikkia. Miksi me ei aina ymmärretä sitä ihmistä, joka on meille kaikkein rakkain? Mä aion näyttää teille yhden työkalun, joka voi avata ihan uudenlaisen yhteyden ja ymmärryksen teidän välillenne. No niin, aloitetaan siitä peruskysymyksestä, jonka varmasti ihan jokainen on jossain vaiheessa itseltään kysynyt. Ja tämä on muutan ihan superyleistä. Eli se ei tarkoita, että teidän suhteessa olisi jotain pielessä. Se tarkoittaa vain sitä, että me ollaan ihmisiä ja meillä on luonnostaan erilaiset tavat toimia ja viestiä. Kuulostaako tämä tutulta? Toinen teistä haluaa, että asiat päätetään nyt heti, kun taas toinen tarvitsee aikaa ja tilaa pohtia ihan rauhassa. Ja tässä se juju on. Kumpikaan ei ole väärässä, mutta jos näitä erilaisia tyylejä ei ymmärrä, niin kyllä siitä syntyy helposti kitkaa. Mutta hei, entä jos mä kertoisin, että tähän on olemassa ihan oikea avain? Siis keino, jolla tämän solmun saa auki. Nyt siirrytään ongelmasta kohti ratkaisua. Se työkalu on DISC-analyysi ja nimenomaan pariskunnille sovellettuna. Ja nyt se kaikista tärkein pointti. Tämä karkotus ei ole muuttaa ketään, ei sua eikä sun kumppania. Ajattele tätä ennemminkin karttana toisen maailmaan. Se auttaa tajuamaan, miksi toinen toimii niin kuin toimii. Okei, nyt mennään itse asiaan. Eli katsotaanpa tarkemmin, mitä nämä 4 erilaista tapaa toimia ja, rakastaa oikein ovat. Tässä näkyy pähkinänkuoressa ne 4 perustyyliä ja niiden ydinajatus. Meillä on vääpeli, aloittaja, huomioija ja vertailija. Ja nämä nimet on muuten tosi kuvaavia. Käydään ne nyt läpi yksitellen. Aloitetaan vääpelistä, eli D-tyylistä. Hän on se, joka saa asiat tapahtumaan. Eli vääpeli tuo suhteeseen suoruutta ja sellaista päättäväisyyttä. Heille tehokkuus on kaikki kaikessa, ei mitään turhaa jahkailua. Ja he todella tarvitsevat suoraa puhetta. Parhaimmillaan he ovat, kun on selkeät yhteiset maalit. Miettikää vaikka just seuraavan loman suunnittelua, vääpeli on siinä elementissään. Seuraavana meillä on aloittaja, eli I-kyyli. Häntä voisi kuvailla ihan parisuhteen sosiaaliseksi sydämeksi. Aloittajat. Ne tuovat iloa ja uusia ideoita. He ovat ihan mestareita luomaan hyvää fiilistä. Mutta heille on ihan elintärkeää tuntea, että heidät todella kuullaan. Se aito yhteys syntyy, kun koette asioita yhdessä. Sitten on vuorossa huomioija, S-tyyli. Hän on se suhteen turvasatama, se kallio. Huomioija arvostaa harmoniaa yli kaiken muun. He ovat niitä luontaisia, kärsivällisiä tukijoita. Heidän tärkein tehtävänsä tuntuu olevan varmistaa, että sinulla on kaikki hyvin. Se turvallisuuden tunne. Sen he luovat. Ja viimeisenä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä, meillä on vertailija, eli C-tyyppi. Hän on se porukan tarkka ja harkitseva tyyppi. Vertailija tuo suhteeseen laatua. Niin kuin se vanha sanonta, mitä tehdään, tehdään kunnolla. Se on heidän mottonsa. Ja heille on tosi tärkeää saada omaa tilaa ja aikaa miettiä. Päätökset perustuvat faktoihin, ei fiilispohjalta. No niin, tunnistitko jo itsesi tai kumppanisi? Hyvä. Nyt katsotaan, miten tällä tiedolla voidaan ihan oikeasti tehdä arjesta parempaa. Eli mitä tästä seuraa? Tässä on 3 ihan konkreettista juttua. 1. Te opitte vastaamaan toistenne tarpeisiin, koska te tiedätte, mitä ne ovat. 2. Erilaisuus ei olekaan enää uhka, vaan rikkaus. Ja 3. Voitte jakaa hommat fiksusti sen mukaan, kumpi on missäkin luonnostaan hyvä. Mutta ollaanpa rehellisiä. Ei tämä ymmärrys kaikkia riitoja poista, ei tietenkään. Mutta se muuttaa täysin sen, miten te niihin suhtaudutte. Koska niitä haasteita tulee ihan jokaiseen parisuhteeseen. Se on fakta. Ainoa mikä merkitsee on se, miten te yhdessä niihin vastaatte. Ja on tärkeää muistaa, että apua on myös saatavilla. Joskus se ulkopuolinen apu voi olla just se, mikä auttaa näkemään tilanteen uudella tavalla, kun tuntuu, että on ihan jumissa. Koska se tavoitehan on kuitenkin yhteinen. Tämä on mielestäni ihan loistava tiivistys koko hommasta. Kun ymmärrys kasvaa, riidat eivät ole enää valtataisteluita. Ne ovatkin mahdollisuuksia oppia toisesta jotain ihan uutta. Joten mä jätän sut miettimään tätä. Miten teidän erilaisuudesta voisi tulla teidän suurin voimavara? Mitä jos lakkaisitte yrittämästä muuttaa toisianne ja sen sijaan alkaisittekin hyödyntää toistenne vahvuuksia? Siitä voi tulla teidän supervoima. Kiitos tosi paljon, kun olit mukana.